Mä halusin siihen naispäähenkilöön ja sitten mä mietin mitä tekisin ja sitten mulla löytyi valmiiksi yhdestä tarinasta. Se on niin kuin tosi pieni semmoinen sivuhenkilö, niin tämä Louhi. Ja sitten mä ajattelin, että siitä voisi tulla jotakin ja sitten mä aloin vaan miettiä sitä ja sieltä se lähti sitten pikkuhiljaa tulemaan. No osaltaan joo, totta kai. Minua kiinnostaa aika paljon se, että miten niinku ihmisistä tulee pahoja tai miksi ne on pahoja tai miksi ne niinku tekee tämmöisiä pahoja asioita. Ja niin sitten se tavallaan mulla lähti niinku se hahmo silloin joskus, kun mä aikanaan keksinyt sen, niin mä luin Kalevalaa ja kaikkea kansallisrunoja ja kaikkea vastaavaa. Ja sitten siellä oli niinku Louhi-hahmo, oli minusta tavallaan mielenkiintoinen, että se on ison talon emäntä ja tämmönen. Ja siellä siitä pidetään, mutta sitten kaikki muut vihaa sitä ja tälleen näin. Sitten mä lähdin miettimään, että miten on mahdollista, että sillä on semmonen maine tavallaan oikeasti, että se on kauhean bitch. Nyt on 2 isoa haastetta, periaatteessa 3, eli meillä on Tekoruumis, sitten on Tuuli pitää tehdä leffaa ja sitten oli vielä Veri joessa. Ja just tehtiin nämä Tuuli- ja veritestit ja niiden pohjalta pystyy hyvin jatkamaan nyt, että mitä seuraavaksi tehdään ja miten voidaan parantaa asioita. Veri on vielä vähän auki siellä vedessä, mutta Tuuli nyt ainakin näyttäisi siltä, että saadaan tällä lehtipuhaltimella tehtyä, niin se on hoidossa. No ainahan tällainen vanhaan aikaan sijoittuva epokki, niin tuo haasteita. Että meillä oli tosi hyvä tuuri, että me saatiin käyttää tuollaista kotiseutumusea vai mikä se nyt onkaan, niin sieltä lähinnä melkein kaikki nämä lavasteet ja nämä tulee sitten sieltä. Että helpottaa meidän hommaa tosi paljon. Jep. Pieniä proppihaasteita, esim. Se toi kirves ja semmoisessa, millä hakataan yksi kuoliaaksi, yksi hahmo. Niin ja kivellä lyödään päähän. Meidän täytyy tehdä kivi esimerkiksi tulee olemaan sellaista vaahdosta tehty. Eli että kuvassa näyttelijä ottaa oikein kiveen ja sitten kun hän tempaa sillä miestä päähän, niin sitten onkin vaahtokivi sitten siinä tilalla. Ja sitten kirves varmaan tehdään pahvista ja sitten jälkikäteen postissa sitten muutetaan teräksi. Näyttelijätilanne. No meillähän on kaikki näyttelijät varmistuneet, paitsi tämä Ruumen on nyt. Ei me ollaan saatu uusi, mutta Ruumenen kanssa hän kävi tämmönen juttu, että siis se on tämä pieni tyttö, niin hän oli jo niinku tulossa sellainen oikein kivan näköinen tyttö sitten sieltä, mutta sitten kun kerrottiin, mistä elokuva kertoo, eli justiinsa kun se hukkuu tuossa, niin sitten oli tämän tytön lähipiirissä ollut hukkumisonnettomuus juuri. Niin, hän ei sitten ymmärrettävästä syystä tullutkaan, mutta nyt ymmärsin kyllä, että olemme saaneet tilalle toisen, että siinä ei ole enää itse asiassa mitään ongelmaa. No me ollaan nyt katsottu kaikki läpi, että mikä toimii ja kaikki isot toimii, mutta siis pienistä on vähän pulaa. On meillä lillifutteja. Niillä saa viiksikarvat valaistua. Ja muutama refla ja sen semmoista. Jotain isompaa jalusta. Semmosia kaikki. Mitä kaikkea nyt tarviikaan. En vielä osaa sanoa tarkemmin. Ensi viikolla tietää paremmin. Saa ilahduttaa tuottajaa budjettiehdotuksella. Mennään varmaan 3 kertaa se yli, mitä sallitaan. Siihen malliin. Viikonloppuna meitä kohtasi suuri järkytys ja meidän Tiera-näyttelijä perui. Joten no ei nyt ihan lähtöpisteessä olla, koska kyllä meillä suurin osa näyttelyistä on. Mutta perjantaina kun lähdin lomalle, viikonloppulomalle, niin ajattelin, että kaikki asiat on hyvin, mutta sitten kotimaanantai. Eli meiltä yksi hyvin tärkeä näyttelijä puuttui. Joo, tuli yllätys, että meillä on 40 € lasku näistä kesäteatterin kamoista. Se oli aikamoinen yllätys, mutta ehkä me pärjäämme. On ollut aika niin kuin sillä tavalla, ehkä se, että kun ihmiset ei ole ollut töissä, ihmiset on vielä kesälomalla, niin ja sitten kun moni ei tiedä jollekin soittaa, niin se keskii soittaa yhdelle henkilölle, joka sitten tulee, että ei, kun on puoli tuntia soitellut, niin se on vähän masentanut. Lasken tilanne on ihan hyvä. Tosin mä en ole päässyt vieläkään harjoittelemaan hiustenlaittoa ja meikkaamista, mutta kyllä se siitä suttaantuu.
Ei mitään turhaa hienoja ja erikoista tarvitse tehdä. Me ollaan Arpelassa, kotieläinpihatarassa. Me täältä aiotaan kästetä meille eläimiä, tai kästettiin jo osittain. Meikän kontakteja ovat siis he. Olen ollut täällä töissä. Mitä eläimiä täällä sitten tuli? Lampaita. Pääasiassa käytiin hevosiakin kahtomassa, mutta harmillisesti se, joka haluttiin, niin hän ei pääse, niin sitten lampaita. Hevonen oli sokeutunut ikävästi. En tiedä syytä tähän, mutta on hengissä ja näin, mutta näkö on niin huono, että ei voiti oikein yksin pihallekaan päästää, niin häntä ei sitten ehkä oteta vieraaseen peltoon seisomaan. Saattaa olla pelottava kokemus. Joo, aika paljon on tullut muutoksia, isoja muutoksia. Tullut 1 kuvauspäivä lisää. No, koska meillä on yli 12 tunnin päiviä, jos olisi 5 kuvauspäivää, eikä meidän työryhmäläiset ehtisi nukkua edes 7 tuntia, kun ne tarvii lepoaikaa. Lapsinäyttelijät. Niiden aikataulutus on ollut kaikista haasteellisin. Niillä ei saa olla 6 tuntia suunnilleen työpäivää, niin sitten heidän kuvien järjestely on ollut sitten sitä miettimistä eniten, tai että missä välissä aina kuvata. Kiitoksia. Niin sä haluat ton pystyyn. Kulma. No ihan varmaan kun tää. Se jatkuu siis. Ai jaa, kato. Jouduttiin vähän siirtämään meidän osakuvista toiselle päivälle. Ei valot riitä, tai ei sähkö vissiin riitä. Sähkö ei riitä valoihin. Niin passitettiin meidän pikkutytön näyttelijä, ruumenen näyttelijä tuolla, ootellut tuolla maskeeraus kautta catering paikalla. Se muutaman tunnin ehti ootella ja nyt sitten jouduttiin tekemään päätös, että kuvataan hänen osuudet sitten jonain toisena päivänä. Että siirretään kuvia toisille metsäpäiville. Eli nyt tosiaan ollaan museossa. Ei kosketa mihinkään asioihin ilman meidän sitkihansikkaita, meidän lupaa. Ja yläkerran tuo ensimmäinen kuvauspaikka on vähän, lattia antaa vähän periksi. Eli jos ei tarvitse olla setissä, niin älkää menkö sinne huoneeseen. Ihan välttämättä. Se on se keskiosa, minne raput tulee, se kyllä kestää. Mutta siis tämä kuvauspaikka, niin sinne ei ketään ylimääräisiä muuta kuin ainoastaan ne välttämättömät henkilöt. Ihan yleisen turvallisuudenkin takia. Tämä on meidän proppikirves ja tässä on ihan täältä kuule museovarsi tähän, mutta terä on Ruotsin armeijan retkipatja. Tällä saa sitten lyöttää selkää eikä pitää sattua, ainakaan hirveästi. Se on sitten tussilla maalattu mustaksi. Nopeassa liikkeessä kun tuolla on, niin ei erota. Itse asiassa lavastusassistentti tuli sanomaan, että hei, täällä on joku kirves sun repun luona. Se ei ole oikein. Tän meille Kemin kaupunginteatteri tarpeista vastaavaa meille äkkiä väänsi, kun pyydettiin jotain materiaalia, niin sanoi, että hän voi tehdä se saman. Ollaan about aikataulussa.
Odotellaan just Valtteria tuolta puustusmaskista ja vie hänet settiin. Sitten kuvataan vähän metikössä niitä eilisiä kuvia, mitkä jäi eilen kuvaamatta. Kaikki on laitettu aika lailla valmiiksi tuolla. Me pitäisi tänään olla semmoinen reipas töhinä päällä. Ensisijaisesti mä olen toinen kamera-assistentti, eli autan tässä kuvaajaa Joonasta ja sitten ensimmäistä assiria Juhoa. Mä roudaan tavaraa paikasta toiseen ja justi vaihdetaan Juhon kanssa linssit ja kootaan kamera ja siirretään kamera. Joonaksen ei tarvi muuta kuin katsoa, että kuva on hyvä ja painaa rekkiä. Kerropa tuosta green screenistä tullut. Se on vähän ongelmainen. Täällä tuulee ja se on tommoista kevyyttä kangasta, niin sit se menee sillä lailla, kun velhoviitta heiluu vaan ympäriinsä. Ja sitten kuulin semmoset, ei se näy kuvassa. Nyt kerran ainakin te tietää, ettei tehdä enää toisella kertaa samalla. Miksi alunperin piti laittaa? No ettei saatais poistettua sitten jälkikäteen toi. Tuolla näkyy jotain taloa ja pyykkitelinettä sun muuta. No niin, nyt niillä hajosi ämpäri. Käännäpä kamera. Meni ämpäri. Kysykää Nikolta ennen. Miksi vihreät tai sinne? Yksityiskohtainen selitys, mitä tapaa? Siis nostin vaan tuon ämpärin tuolta ja sitten se näköjään vaan hajosi käsiin. En mä edes rutistanut ämpäriä, vaan mä otin tuosta rauhasta kiinni. Miten tästä nyt edetään? No, esiin. Täytyy käydä vähän neuvottelesta. Siinä on niin paljon, kato. Vesi pitäis suuttua. Ei kerrota sitä itse kukaan huomaa, kun me vaan huomattaan, kun me tiedät. Tässä ollaan pihalla ja ei tehdä valoja, niin mikäs tässä valomiehellä? En mä nyt tiedä. Tuottaja sanoi, että tänään on ollut tuotannon paras valo, että voi kertoa aika paljon sitten, jos kertoo ei ole tehty mitään valoja tänään. Ihan. Ei mitään kummempaa, pari jotain standia alla laitettu, tämmönen sateensuojaa ja muuta. Joskus on tämmöisiä päiviä. Tämä tilanne, kun Esterille piti tehdä semmonen, eli Louhelle semmonen iso takkunen nuttura tonne. Ja se piti saada vielä pysymään siellä, että siinä oli hiuslisäkkeitä tuperattu sekaisin oikean tukan kanssa ja väännetty isolle nutturalle ja sitten hiuspinneillä piti piilottaa ponnaria. Koittaa saada se näyttää luonnolliselta. Se on ollut vaikeaa, ja se koko ajan aukesi, piti yrittää tehdä mahdollisimman samalla tavalla. Siinä on sitä vettä.
täällä Pete teet? Tuulta. No oikein tuulikone, ei lehtikuvainen. Niin, että mä oon niin onnellinen, että mulla melkein tulee itku, koska tänään on siis 6. eli viimeinen päivä tuotannosta ja tänään on äänitetty ensimmäiset käyttökelpoiset materiaalit, mitä kuvauspaikoilta suoraan saa. Olo on sanoin kuvailemattoman hyvä. Yes. Heti uusiksi. Hiljaisuus kuvataan! Että. Ääni! Ette te minnekään mene. Mitä? Muista sanoa se että. Ette te minnekään mene. Ääni kävi. Yes. Kamera. Joo, valmis. Joo. Hei. Ai, no niin. Joo. Meni jo. Mä antan mennä. Syöpä pois. Uusi rattaa. Hyvä. Aivan! Missä Louhi? Louhi? Ois pitänyt pieksää sinusta tuo koppeus, kun tulit talloon. Myöhäistä. Me lähdetään pois. Minne te menisitte? Ette te minnekään mene! Miksi ne jäis? Kiitos. Hei, mutta ennen purkua otetaan se ryhmäkuva. Jos me kuvataan se lisäkuva, missä näytetään mitä se kahtoisi. Niin mihin se tulisi? No kun se tässä nostaa sen päässä ja kahtoo pois. Niin. Niin. Niin haluatko siihen tyhjän nyt kohdaan Niin, tässä. Se näytetään, miten se kahtoo. Niin. Pitäisikö sitten siihen olla se lisäkuva? Nyt alkaa olla itse asiassa pikkuhiljaa niin, että lukitaan kuvaa jo. Että esimerkiksi nuo dialogikohtaukset niin on aika monta leikkaustsekkiä on ollut semmoista, että ne ei olisi muuttunut. Eli ne todennäköisesti pääsee ääniporukka niitä jo vääntämään tässä. Että lisäkuvia aiotaan ottaa, mikä on tämmöinen yllätys. Niin sen takia vähän nyt viivästyy toi kuvan lukittaminen. Nehän alkuun tehtiin, että me storyboardin ja käsikirjoituksen kanssa lyötiin niinku kuvat timelineille. Ja sen jälkeen katsottiin se ja päätettiin, että heitetään storyboardi pois ja aletaan leikkaa niinku sitten leffaa. Ja vähän niinku, ei paljon tarvinnut, niinku, siis ei me nyt olla mitään isoja muutoksia juonellisesti tehty, mutta aina katsottu, että mitä tarvitaan, mitä ei tarvita, mikä tulee ilmiö muutenkin. Että siellä välillä on niinku ihan kokonainen kohtauskin saattaa olla, että poistetaanko. No ei, en mä nyt ala sanoa, että siis silleen virheitä tulee, mutta niitähän tulee varmasti sitten, se on aina joka vaiheessaan tulee kaikille virheitä, ei se ole siitä, että nyt tässäkin leikkauksessa sitten mä vaan kuulen niistä virheistä sitten loppuelämäni sitten. Tässä on siis Joni, joka ei ole aikaisemmin ollut tuotannossa, tai siis hän on minun foleo-assistenttini täällä ja Vasen käsi. Minun vasen käsi täällä jälkeen. Me ollaan aloitettu reilu viikko sitten jo hommat tuolla. Ambienssethan lähdettiin äänittää jo reippaasti heti kuvausten jälkeen, mutta ollaan tuolla foleossa äänitelty jo kaiken näköistä. Niin ja toki eläimiä käyty äänittelemässä erikseen, että on saatu sitä rakennettua sitä maatilaa meininkiä sinne ja